Sami, mitkä on sinun mielestä sitten työn parhaita puolia? Se on semmoinen vapaus kumminkin. Sä et ole 7 tuntia pöydän takana, vaan sä pääset tuolla olemaan ihmisten ilmoilla. Ja jos joku meno vaikka on kesken päivän, niin sekin on sovittavissa, että voi käydä tekemässä. Ja kukka ei ole hengittämässä tosiaan selän takana. Että ja erilaisia päiviä on. Ja positiivista, kun ihmisten kanssa sopii olla ja kahta samanlaista päivää, työpäivää ei ole, niin sekin on semmoinen ihan mukava asia. Ja sitten kun ajelee keväällä tai talvella eri vuoriaikkoihin ja vuorokauden aikoihin, niin ihania maisemia pääsee samaan rahaan sitten näkemään. Se on mukava kanssa. Minkälaisille henkilöille sinä suosittelet kuljettajaksi hakemista? Ihmisläheiselle, auttavaiselle, sosiaaliselle ja ehkä sellaisen, joka tykkää siitä autolla ajelusta tosiaan, niin se niin kuin tuossa insertissäkin sanottiin, niin siinä tuli aika hyvin tämä koko skaala esille, että minkälainen ihminen soveltuu taksialalla.